No niin, Jere Manninen taas täällä. Minecraft 7, mutta siellä taas. No, onhan mä tehnyt jo yhden videon. Tässä esitellään talo ensin. No nyt en pelaa mitään. Aika kaameeta. Aika kaameeta, kun et pelaa nyt. Ja mulkin on tulossa videota. Joo, tässä on. Älkää sitten kiinnostaa sitä G-modia, mutta niin paljon meidän. Kyllä sitä tulee kun synttärit on. Minecraft 00762 kanssa yritettiin tehdä kameralla video, mutta ei sitten onnistunut, kun jostain siis se ei suostu vaan siihen, että se ei valitse sitä tiedosta, että oikeasti auttakaa. Siinä lukee, eihän näitä videoita kukaan katso. siinä lukee, että vedä tai valitse tiedostosi. Tai jotain. Niin, tai jotain sinne päin. Niin siinä asiassa auttakaa. Muuten minä kostan teille. Ehkä niin kuin joskus vähän jotain elokuvaa ja sitten laitetaan se YouTubeen. No, se sulle? Musiikkia. Tulee musiikkijaksoja. Ei. Musiikkia? Sopiiko ne elokuvakin? No, joo, mutta joo. Kyllä kelpaa. No joo. Tässä on meidän talo näin. Tuolla on terassi. Kato sulle minä. Tossa on Kaapo. Näytä ne naamat. Jos mainitsin nimen, mun pitää tappaa sut. Tuolla on Porsche, Jere ja peukat. Koneella 7 ja sitten on Honda. Ei muista. Joku. Älä maista mikä. Ei, ja sitten just sitä Let's Playtä ihan oikeesti. Sitä Let's Playtä. Mitä Let's Play? Ehdottakaa kommenteissa, mitä Let's Playtä minä teen, niin sitten alkaa tulla hyviä jaksoja. Onks Tonin tontti menee tällaisen polkuradan päät? Kattokaa noin punaiset. No, älä nyt niistä. Ihan sama. No. Tää oli tämmönen spesiaali. Hahaha. Yhden tilaaja. Tiedätkö kuka se yksi tilaaja? En mä tiedä. Joku. Minecraft 062. No joo, ehdottakaa niitä ja sitten jos osaatte auttaa, niin Näitä ei kukaan katsonut. kiitos. No, se olisi morjes.